Pukki on nyt opiskellut tätä työeläkelakia ja ajattelin selvittää teillekin, että mitä se työn lyhenne oikein tarkoittaa. Ihan vaan lahjana. Työ tulee työntekijän eläkelaista ja käytännössä se on yksi niitä maksuja, joista Pukinkin olisi pitänyt huolehtia joka joulu. Eli työnantaja maksaa omasta pussistaan isomman osan näistä, mutta myös työntekijän palkasta menee siivu työlle. Työnantajan homma on hoitaa maksut perille, mutta työntekijän eläke tässä toisaalta on vaakalaudalla, joten kannattaa olla tarkkana ja varmistaa palkkalaskelmasta, että kaikki on hoidossa. Ettei käy niin kuin Pukille kävi. No, nyt kun olisi sitten vielä joku keino hoitaa nämä näppärästi, ettei tarvitsisi itse näitä kaikkia poikkeuksia opetella ja muistella.